Mä olen Suortamo Antti ja olen Jyväskylästä tosiaan kotoisin ja opiskelen tällä hetkellä liiketaloutta. Toisen vuoden opiskelija olen ja silloin kun olin ammattikoulussa, niin en hirveästi miettinyt silloin tätä, että lähtisin ammattikorkeakouluun. Kun myyntityössä olin jonkin aikaa, niin silloin heräsi ajatus siitä, että tästähän voitaisiin mennä vielä vähän pitemmälle. Pelkästään omalla uurtamisella työn puolessa ei tarvitse edetä, vaan voi myöskin koulutuksen ja tutkinnon puolesta myöskin edetä sitten semmoisiin töihin, mihin itse oikeasti haluaa ja mitä haluaa tehdä. Liiketalouden opiskelu on haasteellista. Se on haastavaa, se vaatii hyviä vuorovaikutustaitoja ja tietenkin hyvää päättelykykyä ja sitten tietenkin sopeutumista uusiin tilanteisiin, että uusia tuttavuuksia ja uusia naamoja. Ja haasteellista se on ollut, mutta kyllä on tykännyt todella paljon, että en vaihtaisi kyllä pois ollenkaan. Tiesin, mitä tämä on ja mitä tämä vaatii ja minkälaisen koulutuksen tästä saa, niin on vastannut kyllä omia odotuksia ihan täydellisesti. No ammattikoulun käyneenä, niin matematiikka on tietenkin ammattikoulun tasolla verrattuna näihin, jotka ovat lukion käyneitä. Siinä on pitänyt vähän tsempata sitten tietynlaisia päättelyä vaativia tehtäviä, niin niissä on ollut hyvä lisä näihin opintoihin, että niiden kautta osaa päätellä tiettyjä asioita vähän loogisemmin, mitä ei välttämättä sitten lukion käynyt opiskelija välttämättä osaisi ehkä päätellä. Justiin myöskin rakennusalaa joutuu kuvia katsomaan ja niiden kautta vähän loogista päättelyä käyttämään, niin muuten ollaan muiden kanssa aika lailla samalla lähtöviivalla sitten muiden aineiden kanssa. No ammattikoulun puolelta ehkä se, että ei pidä luovuttaa sen suhteen, että on käynyt ammattikoulun, että ajatellaan sitä. Monesti ajatellaan, että ammattikoulun käynyt ei voi hakea yliopistoon tai ammattikorkeakouluun. Puhutaan, että ammattikoulun käyneet vaan tekee niitä duunarihommia ja sitten lukion käyneet pääsee näihin virkamiestehtäviin ja edustustehtäviin, mutta ei se on vanha käsite, että se voidaan pyyhkiä kartalta kokonaan pois ja ei pidä luovuttaa, niin kuin sanoin. Todellakin kaikille, jotka ovat vähänkään kiinnostuneita korkeamman asteen tutkinnosta, niin kyllä suosittelen ehdottomasti kaikille.